Kaupungilla vainaja ajaa vastaan lippu liehuen, puolitangossa puoli surua. Jaettu suru, tiedät hän, leviää kulovalkean tavoin ympäriinsä. Jää katetroi ruumiin ja pimeys nuolee ihon ruvelle. Tämä järjetön kangistunut maa, sen kallioista nouseva pakanallinen paleltunut kieli. Täällä jokaiselle annetaan seitsemän surua, kuin seitsemän varvasta samaan jalkaan. Mikään ei tapahdu yllättäen. Merkit roikkuvat ilmassa. Iltakävelyllä koiran turkkiin tarttuu takiainen, tiukkaan kuin lähtöä pelkäävä sielu. Rakennustyömaan edessä kyltti tarjoaa nopeaa asumista. Kalevan kankaan liikennevaloissa ruumisauto ajaa päin punaista. Vainajalla on kiire hautaan.